Tässä meillä on. Tässä meillä on isoja tukkeja ja... Täällä on isoja tukkeja. Tiistaipäivä. Pääsiäisen jälkeen. Eli viikon ensimmäinen työpäivä ja ensimmäistä kertaa täällä mettässä kunnella myyrimässä, niin. Katsellaanpa mitä tällä nyt on. Vissiin nämä on isoja tukkeja tässäkin. Edellisellä tiellä ei näy mitään, niin lähdetäänpä täältä etsimään sitten syrjää. Taas on tämmönen vähän reilu 20 hehtaaria aukkoa tarjolla. Viime viikolla aloitettu ajon osalta. Kävin lumi tippunut, niin alkaa nämä kannot törrättään aika korkeina. Ja joka tuntuu ja kuuluu kyllä koneen kulussa. No siellä pääsin johonkin syrjään. Otetaanpa tuolta nuot. Oho. Meillähän meni kärry aivan kumolle. Noi, pienellä ryskäämisellä. Tilanne on taas parantunut. Ja selvästi riitetty tuntoaisti jalassa sen vertaan, että tietäis painaako kaasupolkinta vai ei, että onko sillä lukko päällä vai eikö se ole. Tällä kertaa ei tapahtunut mitään hullun vakavaa. Oi.
se on. No, tähän meni väärälle puolen puuta tuu kouranleuka. Sehän levisi se kasaan, että... Syysikö se tuo yksi vielä kourassa? Nippa nappa. Sielläkin on vähän oksoa loottuvassa. Tässä nyt enää ole muita sortteja jäljellä. Se on tukki nyt. Mulla tuo ovi kiinni. On kuusu viisi.
Äsken tuo poikittainenkin jotenkin asetella paremmin. Vähän paikan keino näkyvyys, kun on verho tallalla ja aurinkolasit nokalle. Ja verhot on tietenkin, on tämä jo vuoden vanha kone, että verhot on aika niinku läpinäkymättömän naarmuset. Ainakin tuo etuverho. Ei kyllä näe yhtään. Vähän se jotenkin muljata. Reunoin, ettei tarvitse aivan suoraan aurinkoa kahtoa. Tähän sillä tapahtuu. Sillä näytti menevän vähän järkevämmästi. Ne tippu kaikki alas sieltä. Miten se nyt on niin? Minä taas ei näe yhtään mitään. Se on puu. Ei näe. Ehkä se oli hyvin siellä.
Kai se saa olla kuorma siinä. Thank you.
Joo, ei menee varmaan enää oikein tuosta soraatilta purkaa. Tää pureiskella mettän puolelta. Jos on saanut viime viikolla yhtään hunterata etteenkäsin, niin sitä olisi purkanut viime viikolla kaiken tuolle tien päältä tuonne toiselle puolelle tietä, niin nyt en olisi enää pitillaa tällä puolella. Eihän sitä ole osannut ajatella, että se sullaa tulmi. Näistä nyt semmosia. Alkuunkaan. Tasahan arvotaan tästä, että mille tasalle näitä alkaa tätä tukkimaan, kun aloitettu kasaa tekemään toiselta puolelta. Nythän me en yhtään kiinnittänyt huomiota, että mille kohtaa sillä mettässä me pääsin näitten tukkien keräilyn kanssa, että tulee vielä toinen täyskurma samalta tieltä vai pitäisikö sinne ajaa jo nokkaa eillä sille tielle. Oi voi voi. Vielä haluttais tuonne kulloon saa pari kourallista. Vähän kympelytynä kouralla. Sitä on vaan että letkut repeää irti.
nyt muistetaan pitää tuo jalka pois tuota kaasupolkimelta, kun alkaa kuorma keveenemme, ettei taas lähe kärrökit pahmaa. Vielä pari. Noin. Sitten pakkia ja... Tässä helvettiä. Meillähän on tuo... Tuohan aivan miten sattuu tuo, mihin nosturi pitäis laittaa lempää. Aikaan tota käy kahtomassa, että mikä siinä on rikki, että olisiko se menisi kyllä uudella pultilla vai onko se hitsattava ongelma.